Tenava Päiväkodit, hauskaa toimintaa sekä entistä suurempaa osaamista ja ammattitaitoa. Suomen Tenava Päiväkodit Oy on saanut tasavallan presidentin myöntämän Inno Suomi-palkinnon uudenlaisen päivähoitokonseptin innovoinnista. Tuotamme laadukkaita päivähoitopalveluita kunnille ja yksityisille asiakkaille ostopalveluna sekä yksityisen hoidon tuella. Päiväkotien ja esikoulujen kasvatustyön lisäksi huolehdimme lapsen hyvästä arjesta ateria-, koti- ja sijaispalvelumme myötä. Yrityksemme on perustettu 1994 ja tällä hetkellä tarjoamme päivähoitoa pääkaupunkiseudulla noin 40 toimipisteessä. Panostamme hyvään yhteistyöhön perheiden ja päivähoidon välillä. Parhaan kuvan päiväkotiemme toiminnasta, vahvuuksista ja painotuksista saat tutustumalla palveluihimme osoitteessa www.tenava.net.